Mitä sä teet? Sori. Onko sun refui vittu ollenkaan? Mä oon tosi pahoillani, Rako. Tai Aimia, mitä sä mua ammut? Noniin. Jos sunkaan duot tarkoittaa tätä, mä menen oikeesti jatkaa C. Mä lupaan keskittyä. Hei, kato. Wow. Mä sain lasit. Joo, näet sä nyt ampuukin siis. Voit sä nyt nostaa mut? Tuku pitää nostella koko ajan. No me pois tästä overaa. Kyllä kato mitä mä löysin. Pystyt sä keskittyä edes sekuntiin? Mahtuukohan tän alle? Katsotaan. Kyllä mä luulen, että sinne jotenkin mahtuu. Älä oikeesti heitä sitä. Mulla on kakkosen kaava. Kato, just mahtuu. Miten ei kuole? Mä tyhjensin koko lippaa perseeseen. What? Vittu keskellä päätä tähtää eikä mitään. Hei, tuolla näkyy. Missä? Tuolla kivellä. Missä? Mikä kivi? Toi hiiden kivi. Mikä vittu hiiden kivi? Tää ei oo mikään Harry Potter.